Moi vaan kaikille munkin puolesta. Olen Salomaan Suvia Valmettia edustamassa ja kertomassa tästä, että miten me ollaan MMEA-projektin puitteissa selvitetty näitä päästöjen raportointi- ja valvontajärjestelmien laatuvaatimuksia. Mikä tässä on motivaationa, niin päästöraportointiahan siis käytetään ihan viranomaispäätöksenteossa ja ympäristölupien vaatimusten noudattamisen seurannassa ja siinä tarkkailussa, että laitokset ei ylitä niille asetettuja päästörajoja. Ja mitä kahdessa tai parissa edellisessä esityksessä tuli puheeksi, niin oli tätä päästömittauksen luotettavuutta, mutta se koko ketju, mitä laitokselta tuonne viranomaiselle raportoidaan, niin se sisältää sen mittauksen, varmennuksen totta kai, mutta sitten myös sen raportoinnin pitäisi olla tehty niin, että se ei johda harhaan tai että siellä on virheitä. Ja erityisesti Euroopan alueella onkin ollut, että meillä on tämä EN14181 standardi siitä, miten mittalaitteiden laatu varmennetaan ja miten ne mittaukset varmennetaan, mutta nyt sitten MMEA-projektissa niin me haluttiin juurikin selvittää, että mitä juuri näitä raportointijärjestelmiltä sitten vaaditaan. Onko niille asetettu jotakin vaatimuksia tai parhaita käytäntöjä. Meidän läpikäymää materiaalia oli teollisuuspäästödirektiivi ja sitten osittain myös siinäkin asetetut vaatimukset tälle mittalaitteiden laadunvarmistukselle. Sitten EU-tasolla on tämmöisiä parhaiden raportointi- ja päästövalvonnan käytäntöjen dokumentteja olemassa, mitkä on kuitenkin enemmän tällaisia ohjeellisia, eli ne ei ole millään tavalla velvoittavia. Ja kun EU-tasolla tuosta vielä Pellikan Tuulaltakin kysyin, kun on tietoinen siitä, että on valmisteilla tällainen standardi päästöraportoinnille, mutta se on vielä tekemisvaiheessa, niin sen vuoksi meillä on sitten esimerkkinä käytettiin tämmöistä sertifiointiohjelmia, mitä on ollut tai mitä on olemassa, niin ne oli sitten yksi meidän tutkimamateriaalikohde. Ja erityisesti sitten tämmöinen M-CERTS-sertifiointiohjelma Isosta Britanniasta niin oli esimerkkinä. Ja sitten toki, kun Suomessa ollaan, niin käytiin myös näitä Suomen vaatimuksia ja parhaita käytäntöjä läpi. Eli Suomessakin on päästömittauksien ohjekirjoja, oppaita, niin julkaistu. Niin niitä käytiin läpi ja sitten vielä esimerkkinä katsottiin tätä Valmetin järjestelmiä, Valmetin sovelluksia sitten vertailen näihin parhaisiin käytäntöihin ja vaatimuksiin nähden. Miksi me tutkittiin tätä tai käytiin läpi tätä M-CERTS, eli M-CERTS-ohjelmaa, eli tätä brittiläistä Environment Agencyn julkaisemaa tällaista muodollista ohjeistusta, niin syy on se, että just kun EU-tasolla ei ole vastaavia standardeja tai ihan vastaavia sertifikaatteja ja muita olemassa, niin tämä on toiminut semmoisena ohjeena nyt sitten tässä EU-tasonkin standardointijärjestelmässä osittain, että Isossa Britanniassa oltiin sitä mieltä, että EU on liian hidas toimimaan, niin he päättivät toimia itse, ja siksi heiltä on julkaistu tällainen ohjelma jo jokin aika sitten. Ja tämä on herättänyt kiinnostusta ihan ympäri maailmaa, että intialaiset on ajatellut, että hekin voisivat kopioida tämän sertifikaatin itsellensä, ja sitten myös esimerkiksi kanadalaisia, saksalaisia ja nyt suomalainenkin firma on saanut tämän sertifikaatin, että se kertoo semmoisesta ihan kansainvälisesti sitten siitä raportoinnin laadusta. No, tämä ohjelma sisältää tarkat, hyvinkin yksityiskohtaiset vaatimukset sille ohjelmiston, tällaisen ympäristötietoa käsittelevän ohjelmiston toiminnalle
ja minkälaisia testejä niille pitäisi tehdä. Ja sitten myös ihan tällaisia teknisiä vaatimuksia laitteistolle ja järjestelmälle. Tämä ympäristötiedon käsittely voi olla ilmapäästöjä, tai tähän voidaan myös erilaisilla osilla sisällyttää vesipäästöjen seuraamista, mutta meidän tapauksessa nyt keskityttiin näihin suurten polttolaitosten ja jätteen polttolaitosten päästövaatimuksiin. Ja yleisesti tämän ohjelman tavoitteena oli tai on tämmöinen yleinen sen ympäristötiedon hallinnan laatu ja sen koskemattomuus ja se, että tieto esitetään asianmukaisella tavalla. No, tapausesimerkkinä on sitten nämä Valmetin järjestelmät, eli EU:n tämän teollisuuspäästödirektiivin alaisten laitosten päästöjen valvontaan on kehitetty erilaisia sovelluksia, eli tämä VNA-LCP, Emission Monitoring and Reporting System, niin se on suurille polttolaitoksille. Sitten on tämä VI-sovellus, joka on jätteenpolttolaitoksille ja rinnakkaispolttolaitoksille. Ja sitten meillä on lisäksi tällainen KAL3-sovellus, eli mittausten laadunvarmennustason 3 niin raportointiin käytetty sovellus. Ja ihan esimerkkinä tässä näkyy on tuommoinen päiväraportti, ja nämäkin on kyllä asiakaskohtaisesti sitten jossain määrin muokattavissa, mutta esimerkiksi tuossa näkyy, että siinä on NOXin ja RIKin päästöistä päivittäiset keskiarvot raportoitu, ja näissä raporteissa voidaan sitten esittää, että onko päästörajoja ylitetty tai onko esimerkiksi sitten se mittalaite ollut viassa, onko siinä ollut vikatila ja onko se vikatilakin sitten ollut liian pitkäaikainen esimerkiksi EU-lainsäädäntöön verrattain. Ja tämän MMEA-projektin sisältämän selvitystyön pohjalta me sitten päätettiin lähteä sertifioimaan tätä järjestelmää, Valmetin järjestelmää sillä MCERT-sertifikaatilla. Ja tässä on sitten ihan layout-kuvaa siitä, miten se tieto tuotetaan. Eli kun lähdetään tuolta alhaalta päin liikkeelle, niin siellä on tämä automaattinen päästömittalaite, josta sitten kerätään tietoa tuolla vasemmassa reunassa näkyvälle palvelimelle, serverille, jossa sitten tehdään nämä esimerkiksi tuntikeskiarvojen, päiväkeskiarvojen, kuukausikeskiarvojen laskemiset, tehdään tarkkailut, että onko päästörajoja ylitetty vai ei, ja myös ne raportit tuotetaan sitten tuolla palvelimella. Ja sitten näitä tehtyjä raportteja voidaan tarkastella operaattoreiden puolesta, tai esimerkiksi laitoksen ympäristöinsinööri voi sieltä omasta toimistostaan tai jopa etäyhteydellä kotoonsa katsoa, että miltä ne päästöt nyt sitten näyttävät. Ja myös, että näillä voidaan tuottaa näitä päiväkuukausia, vuosiraportteja, mutta sitten myös ihan reaaliaikaista seurantaa. Ja kun mainitsin, että siinä MCERT-sertifikaatissa sitten on tämmöisiä hyvinkin yksityiskohtaisia vaatimuksia, niin siellä on juuri, että datan täytyy olla koskematonta, niin esimerkiksi tämmöinen, mitä siellä on teknisiäkin vaatimuksia, niin tuon palvelimen täytyy olla lukitun kaapin sisässä. Et asiakkaalla ei itselläänkään saa olla pääsyä sinne manipuloimaan sitä kerättyä dataa. Tai jos jotain muutoksia tehdään, esimerkiksi sitten, kun on huomattu, että ei olla saatu dataa ollenkaan, että siellä on koko palvelin ollut alhaalla, niin sitten sen täytyy olla näkyvissä, että sitä dataa on jollain tavalla muokattu. Tässä sitten tapausesimerkkinä, mitä on muitakin hienoja tuloksia MMEA-projektiin
ansiosta saavutettu, niin meilläkin oli siis tämä sisäinen kehitysprojekti, jonka tähtäimenä meillä sitten oli sertifioida se järjestelmä. Ja loppujen lopuksi tämän MMEA-projektin selvitystyöhön pohjautuvasta alun perin siitä työstä, niin Valmet sitten sai järjestelmälleen tämän vuoden kesäkuussa tämän MCERT-sertifikaatin, joka nyt sitten on todistamassa, että meidän raportointijärjestelmät ovat luotettavia. Siinä kaikki, mitä mulla oli tällä erää sanottavana. Kiitos.